This is America. This is Mr. Shopping. Mr. Shopping. Ei ole mitään suurta salaliittoa, että oli VR:n vihreä. Niin se sopii vielä. Saadaanko pirjaa? Ei kiitos, ei kiitos.
Mitä? Ei kun mulla tulee jo. Tule, kerro vielä, mikä näistä on sun mielestä paras lehti? Varmaan toi ruoka ja viini. Saisin mä näyttää sulle tarjouksen nopeasti. Hitsi, ei kerkeä just nyt. Väli 12, niin sitten se on...
Yeah. So I go to the bank. Moro. Kuinka aina ottaa? No tarvis sulla PIN-koodi? Joo. Onko sulla henkilötodistusta mukana? Mulla on muuten kamera päätös. Joo. Miksi? Siis mä teen tällaista ohjelmaa nyt. Kuvaat siis tänne päin? Ei kun mä kuvaan itteni. Okei. Okay. Niin multa siis unohtui se mun PIN-koodi kattoo silloin, kun se tuli mulle kirjaina uusi kortti, niin mä en tiedä mun PIN-koodia, niin mä olisin tullut vaan Eli sitä kortin kysymään. PIN-koodi. Yes. Juu, ja se on tässä tää kortti, jos tarvii. Joo, korttia en tarvii. Aivan. Mut sun pitäis kyllä toi se kamera nyt sulkea pois, että ei saa kuvailla tässä. Voin mä laittaa.